vähän tonttia ja maata sieltä sun täältä. Ja nyt sä oot pistänyt pystyyn tollasen linnunpöntö, jättikokoisen linnunpöntö, lintukolo, koto. Ja niin, no tää liittyy Turun kaupungin kanssa sellaiseen Kismaa Turku-projektiin, mihin he on pyytänyt mua aika monta vuotta. Ja mä oon asunut Turussa 20 vuotta ja mä ajattelen, että jos me ruvetaan tekemään yhteistyötä, että te tiedätte, kun pohjalainen lähtee tekemään jotakin asioita, niin se ei tee sitä niin kuin kevyellä tatsilla. Hyvä yritin, niin kuin, mutta priimaa pukkasi. Niin, että sitten tehdään niin kuin isosti. Mutta nyt on tämä aiheuttanut kohun Turussa ilmeisesti. Onko ne vaan kateellisia, kun ne ei osaa tehdä yhtä komiaa pytinkiä? Ei turkulaiset ole kateellisia. Kyllä ne on aika ylpeitä siitä, että karavaani kulkee ja koirat haukkuu.